Tässä podissa pääsemme kuulemaan kokeneiden asuntosijoittajien inspiroivat tarinat. Mistä kaikki lähti liikkeelle, millaisia strategioita heillä on käytössään ja ennen kaikkea, miten he kasvoivat seuraavalle tasolle asuntosijoittajina. Tämä podi on kaikille teille, jotka haaveilette asuntosijoittamisesta isommassa mittakaavassa. Opitaan siis heiltä, jotka ovat jo alalla kokeneita konkareita. Mun nimi on Niina Huhtala ja tämä on Asuntosalkku Kasvussa Podcast. Tässä jaksossa on haastattelussa Katja Meriläinen. Hän on Helsingissä asuva asuntosijoittaja, joka saavutti taloudellisen vapauden asuntosalkullaan kolmekymppisenä. Jo 17-vuotiaana Katja alkoi säästää ensimmäiseen asuntoonsa, jonka onnistui hankkimaan lopulta yliopisto-opintojen puolessa välissä, ja tämän jälkeen salkku on kasvanut tasaiseen tahtiin. Tällä hetkellä Katja on täysipäiväinen vuokranantaja, mutta rakastaa silti kehitellä jatkuvasti uusia bisneksiä omien kiinnostuksen kohteidensa ympärille. Nyt kuulemme Katjan tarinan asuntosijoittajana ja hänen ajatuksiaan siitä, mitä taloudellinen vapaus hänelle merkitsee ja mahdollistaa. Tervetuloa Asuntosalkkukasvussa podcastiin, Katja. Kiitos paljon. Tosi mukava nähdä sut jälleen. Me ollaan muutama vuosi sitten viimeksi juteltu. Olit mukana ja vieraana Rahamedian live, livessä silloin, kun pandemian aikaan niin sellaisia Instagram-livejä pidettiin. Ja silloin kuultiin jo pieni katsaus siihen sun tarinaan. Mutta to, tosiaan tänään on tarkoitus pureutua vähän tarkemmin siihen, että miten sinä olet saavuttanut taloudellisen vapauden ja ää, min, minkälaista asuntosijoitusbisnestä sinä teet. Kyllä. Ja tosiaan sä et välttämättä ole vielä kaikille tuttu, joten kerro ensin alku itsestäsi, mitä teet, kuka on Katja Meriläinen? No niin, tosiaan tota, mä olen siis Katja Meriläinen Helsingistä, tai Helsingissä asun alun perin Seinäjältä kotoisin. Ja tota, tällä hetkellä siis toimin täysipäiväisenä asuntosijoittajana. Toki pyörittelen kaikkea muutakin pientä siinä ohella ja koko ajan innolla lisää kehittelen kaikkea. Koulutukselta olen kauppatieteen maisteri ja tällä hetkellä 34-vuotias. Siinäpä ne olennaisimmat. Sä olet ollut asuntosijoittamisesta kiinnostunut jo todella pitkään, eli sanoit, että 17-vuotiaana Sait jo sen idean alkaa säästämään oman asunnon ostoa varten. Kyllä. Kerro vähän siitä, että mistä se idea oikeastaan alun perin lähti ja mikä sua inspiroi alkuun? Joo, no, tämä on itse asiassa ihan hauska tarina siinä mielessä, että mä muutin tota 17-vuotiaana toiselle paikkakunnalle lukioon, ja tietysti piti jonkinlainen opiskelija-asunto löytää, ja nehän oli kaikki ihan hirveän onkeita, nämä niin varsinaiset opiskelija-asunnot. Ja sitten koitin katella vähän yksityisiltä markkinoilta myös, että olisiko mitään niin vaihtoehtoja, ne vähän kalliimpia tietysti, ja siinä sitten niin jäin miettimään sitä konseptia sillä tavalla, että onhan mun vähän hölmöä maksaa vuokraa jollekin toiselle siitä, että mä saan asua jonkun toisen asunnon. Tunnossa, että mä voisin itse oikeastaan niin kuin omistaa sen asunnon. Ja jos mä olisin vielä vähän fiksumpi, niin mä omistaisin useampia asuntoja ja vuokraisin niitä eteenpäin. Ja, ja jos mä omistaisin niitä riittävän monta, niin mä voisin elää sillä. Ja sitten mä niin kuin mietin, tähän ei itse asiassa olisi edes kauhean vaikeaa, että mä tein nopeat laskelmat, niin kuin ajatellen, että mitä asunnot maksaa tai mitä ne silloin maksaa, mitä niistä voisi saada vuokraa. Ja sitten mä miettimään, että Tämä vaikuttaa niin helpolta, että miksi kaikki ei tee tätä, että tämä täytyy olla joku niin koira haudattuna. ja Sitten ehkä vähän niin kuin, mä en uskaltanut uskoa siihen ideaan sen takia, koska tai ainakaan ihan täysillä, mutta se jäi sillä tavalla kytemään, että, että mä niin kuin, lähdin aika määrätietoisesti kuitenkin niin kuin tavoittelemaan sitä, että niin nopeasti kuin mahdollista mä ostan ensimmäisen asuntoni, mutta sitten sitä tietysti niin vähän hidasti se, että mä muutin lukion jälkeen Helsinkiin, asunnot oli kalliita, elettiin vuotta 2007 ja tietysti niin kuin asunnot ö, vielä joka vuosi entistä enemmän ja se koko ajan vähän niin kuin se unelma valu käsistä kauemmas ja kauemmas, mutta sitten pikkuhiljaa niin kuin, tota, ö, ö, aika monen lainaneuvottelun jälkeen sit kuitenkin lopulta sain sen ensimmäisen asuntolainan, Mut tosiaan tota, silloin ensimmäistä kertaa tätä niin mietin ja, ja tota, jälkikäteen mietin, että mä olin ihan oikeassa. Ei siinä ollut mitään niin kuin, tavallaan taikaa sen ihmeellisemmin. Että mä vaan jotenkin, niin kuin, se oli sellainen ihmeellinen harha, että kuka, mä en tuntenut ketään, kuka sijoittaisi asuntoihin, niin mä että miksi, miksi niin kuin, kukaan ei tekisi tätä, kun tämä on näin helppoa. Ei sen tietenkään niin täysin helppoa ollut, että se, sekin on vähän väärin sanottu, mutta, mutta ei nyt mitään rakettitietettäkään. No mutta täytyy sanoa, että hyvin edistyksellistä ajattelua 17-vuotiaan lukiolaisen asemassa. Eli, eli kyllä täytyy sanoa, että en itse ainakaan lukiolaisena ajatellutkaan asuntosijoittamista vaihtoehtona tai ajatellut, että se olisi millään tavalla minulle relevanttia tai mahdollista. Joten oliko sulla sun lähipiirissä esimerkkejä, joita sä huomasit ja seurasit? Vai mistä se tieto syntyi, vai oliko se ihan vain oman päättelyn perusteella? No tuo oli oikeastaan ihan vaan oman päättelyn perusteella siinä mielessä, että mä vaan niin mietin, että paljonko asunto maksaa, paljonko siitä on kiinteitä kuluja, paljonko siitä voi saada vuokraa. Ja niin kuin siltä pohjalta lasken, että tämähän voisi olla järkevä bisnes. Mutta, mutta tota, lähipiirissä ei ole ketään asuntosijoittajaa, eli sen puoleen siitä tämä ehkä vähän niin kuin tämä epävarmuus sitten kumpuskin. mä mietin, että voiko tätä niin oikeasti tehdä, että mä en tunne ketään, kuka niin kuin sijoittaa asuntoihin. Mutta sitten pikkuhiljaa, tota, mä en ole sinänsä mitenkään hankkinut kauheasti tietoa aiheesta silloin, kun mä lähdin ensimmäistä asuntoa hankkimaan tai edes ensimmäistä sijoitusasuntoa hankkimaan, vaan ehkä enemmän niin tekemällä oppinut ja, ja tota, tietysti niin perehtynyt tosi paljon tota, kyselykiinteistön välittäjiltä, kyselyisännöitsijöiltä ja, ja selvittänyt ehkä asioita, selvittänyt hintatasoa, selvittänyt miten vuokraus toimii, mutta, mutta tota, aika paljon sillä tavalla niin sanoisin, että vaan täysin tekemällä oppinut tämän asian kanssa sulla on ollut sellaista luontaista kiinnostusta tähän ja Kyllä. olet jaksanut nähdä vaivaa sen eteen, että olet selvittänyt suhteellisen paljonkin asioita. Joo, se ei ole ehkä tuntunut niin tavallaan työltä silloin, että mä oon ollut vaan kiinnostunut, just niin kuin sanoitkin, että mulla on ollut vain kiinnostusta tätä asiaa kohtaan ja mä oon miettinyt, että tässä voisi olla sellainen bisnes, joka voisi toimia. No silloin yliopistopintojen puolessa välissä hankitsen ensimmäisen asunnon ja ilmeisesti omaan käyttöön. Joo, se oli niin kuin, tai periaatteessa itselleni omaksi asunnoksi. Miten se polku siitä sitten eteni? No sen jälkeen siis mä olin joutunut niin käsittämättömän monta, kahdeksan vuotta muistaakseni, säästämään siis käsirahaa, jos la aloitetaan lasku siitä 17-vuotiaasta siihen, että mä sitten vihdoin tuota, tämän asunnon sain, mä 25, kun mä sen ostin, vai olisinko ollut 24, mutta kuitenkin sillä useita vuosia jouduin niin kuin säästämään. Mä aika aggressiivisestikin kaikki tavallaan, tuota, mä kävin aika paljon töissä opintojen ohella, minkä takia sitten mun opinnotkin kesti aika monta vuotta, mutta tuota, kävin aika paljon töissä ja sijoitin myös kaikki ne rahat, eli tavallaan tuota, sain sekä palkkatuloa, että sain tuloa jo sijoituksista, jotka ei kylläkään asunnoissa ollut silloin, mutta oli erilaisissa rahastoissa ja osakkeissa. Ja sitten sen jälkeen, kun mä olin saanut tämän ensimmäisen asunnon hankittua, niin tavallaan mulla oli niin paljon jo vapaata vakuutta olemassa siinä kohtaa, koska mä olin joutunut säästämään niin paljon käsirahaa siihen ensimmäiseen asuntoon ennen kuin pankki ö, uskalsi antaa lainaa nuorelle opiskelijalle, jolla opinnotkaan ei olleet vielä valmiit eikä ollut sillä hetkellä mitään. Tota, mulla taisi olla vakituinen osa-aikainen työpaikka, mutta, mutta tota, ei ollut mitään kuitenkaan kauhean suuria tuloja siinä kohtaa niin kuin suhteessa siihen, mitä pankki saattaa usein vaatia. Mutta tota, mulla oli niin paljon vapaata vakuutta siinä kohtaa, ja mä olin muutaman vuoden ehtiä lyhentää sitten tätä ensiasuntoa ennen kuin ostin sitten ensimmäisen varsinaisen sijoitusasunnon. Että siinä kohtaa mä sain itse asiassa jopa ilman mitään edes käsirahaa tämän, tai omarahoitusosuutta, siis ei käsirahaa, vaan omarahoitusosuutta. Niin tuota, tämä koittaa muistaa puhua oikeilla terveillä, kun puhutaan niin sanotusti omasta alasta. Niin tota, mä sain ihan niin kuin, tavallaan sataprosenttisella lainalla tämän ensimmäisen sijoitusasunnon eli tavallaan toisen asunnon, jonka ostin. Mutta siihen kuitenkin sen verran jouduin tuota puhumaan kanssasijoittajaa mukaan, että mä en, mulla ei riittänyt kuitenkaan sitten, vaikka mä sain sataprosenttisen lainalupauksen ja sataprosenttisen lainatuksen siihen, niin mä en kuitenkaan pystynyt Helsingistä yksin ostamaan kokonaista asuntoa, vaan mä sain siinä kohtaa sitten taivuteltua mun äidin mukaan tähän. Mä en tiedä, kuinka innoissaan hän oikeasti oli tästä tuota, hankkeesta, mutta hän kuitenkin siihen sitten tuota, lupautui lähtemään mukaan ja tuota, myöhemmin lähti sitten mukaan vielä yhteen toiseenkin asuntoon, eli tuota ei täysin hasardihanke varmasti hänenkään mielestä ollut, mutta pienen taivuttelun jälkeen sitten, tuota, hän lähti siihen mulle sijoittajakumppaniksi. Tämä toinen asunto sitten ostettiin alun perin puoliksi hänen kanssaan. Myöhemmin olen lunastanut tämän asunnon sitten kokonaan itselleni. No siitä se oli ensimmäinen sijoitusasunto ja homma meni kuitenkin eteenpäin suhteellisen vauhdilla, koska kolmekymppisenä saavutit taloudellisen vapauden. Joten mitä ihmettä siinä 25-vuotiaan ja 30-vuotiaan ikämaastossa välissä tapahtui? No sen jälkeen mä pystyin aika vauhdilla sitten tota, alkaa etenemään. Mä menin tota, täyspäiväisiin vakitöihin ja siinä kohtaa mulla oli sellainen tilanne, että mä sain tavallaan täyden palkan vakituisesta työpaikasta. Sen lisäksi mulle tuli jo aika paljon tuloja sekä aiemmista sijoituksista, jotka oli osakkeissa rahastoissa, ne ei ollut ehkä euromäärältä niin kauhean merkittäviä, mutta sitten mä aloin saamaan vuokratuloja tästä toisesta asunnosta, ja sitten siinä samalla mä innostuin myös arpmp vuokrauksesta eli tavallaan mulla oli vähintään tupla tuplatulot siinä kohtaa, mitä pankki tietysti katsoi tosi hyvällä vielä niin kuin sen lisäksi, että, että tota, tavallaan olin vakituisessa palkkatöissä, niin oli vielä niin kuin tota, ylimääräisiä tuloja, Ää, niin siinä kohtaa sain aika avokätisesti pankista lainaa ja siinä kohtaa myös sitten niin kuin aika vauhdilla ostin niitä asuntoja. Ja sitten koska mulla on ollut kuitenkin aina ajatuksena, että mä ostan tai strategiana, että mä ostan asuntoja, joissa on mahdollisimman korkea tuottopotentiaali ja mahdollisimman paljon kassavirtaa, niin Tavallaan aika nopeasti oltiin siinä pisteessä, mullahan määrällisesti asuntoja ei ole edelleenkään ihan hirveän monta, mutta niistä on euromäärällisesti isot tuotot. Eli tavallaan mä hoksasin jossain kohtaa, että enhän me tarvitse palkkatöitä enää ollenkaan, mä saan tästä ihan riittävästi positiivista kassavirtaa, ei mun ole enää pakko käydä töissä. Eli siinä jossain vaiheessa sitten ymmärsit sen, että, että positiivista kassavirtaa on tosiaan niin paljon, että, että palkka... Duunin, se korvaa, eli, eli ei tarvitse mennä eläkseen sinne palkkaduuniin. Mm. No, miten tämä yhtälö toimii, että ei ole, ei, ole, ei ole hirveästi asuntoja, mutta sitten on kuitenkin hyvä tuotto ja paljon positiivista kassavirtaa? Eli kerro vähän tarkemmin niistä sun sijoitusasunnoista ja sun strategiasta. No, mä olen erikoistunut ostamaan pääkaupunkiseudulta tota, isoja asuntoja mahdollisimman edullisesti, Ö, ei nyt välttämättä ihan niin kuin täysin tota, molempia kriteerejä niin kuin samaan aikaan tappiin vietynä, vaan sillä tavalla, että mä katson aina niin kuin tavallaan kohdekohteelta, että mikä voisi olla sellainen, missä niin kuin tavallaan suhteessa siihen sijoitettuun pääomaan tai suhteessa sen asunnon arvoon päästäisiin mahdollisimman korkeaseen tuottoprosenttiin. Eli tavallaan tota, moni saattaa etsiä esimerkiksi... Ö, alle markkinahintaisia kohteita. Mulle se ei ole ehkä totta kai se plussa, jos mä löydän tosi paljon alle markkinahintaisen kohteen tai saan tingittyä tosi hyvän hinnan, mutta tavallaan mulle on ehkä avainasia se, että mä saan mahdollisimman korkean tuoton sille omalle pääomalle ja mahdollisimman paljon positiivista kassavirtaa, koska se on tavallaan se, minkä varassa tämä mun salkku ja tavallaan ehkä omakin talous pyörii, että ne kiinteät kulut, mitä mulla siitä kohteesta on, jos mulla on vastiketta lainan lyhennystä, mitä mahdollisia muita kiinteitä kuluja, että sitä tuottoa olisi aina niin kuin mahdollisimman paljon siihen päälle. No minkälaisella strategialla se onnistuu? Eli isoja asuntoja pääkaupunkiseudulla, onko siellä pitkäaikaiset vuokralaiset vai onko se soluasunto vai onko se erpien bisnestä Mitä se on, millä se tuotto sieltä syntyy? mulla on kaksi päästrategiaa tässä. Toinen on tota, tämä Airbnb-vuokraus ja toinen on sitten tällainen kimppakämppävuokraus. Eli tavallaan jos ostan ison asunnon, jossa on esimerkiksi vaikka sanotaan neljä tai viisi huonetta, niin vuokraan jokaisen huoneen niistä erikseen erillisellä vuokrasopimuksella. Tämä luonnollisesti teettää jonkin verran, paljon, tai jonkin verran enemmän työtä kuin tota perinteinen vuokraus, jossa niin vuokrataan koko asunto yhdelle vuokralaiselle, joka siellä saattaa hyvässä lykyssä asua useammankin vuoden, niin sen sijaan mä vuokraan yhden asunnon viidellä eri vuokrasopimuksella, jossa mun pitää viisi kertaa etsiä se vuokralainen ja tota, viisi kertaa vuokralainen saattaa vaihtua ja nämä saattaa olla myös lyhyitä vuokrasuhteita, mutta tässä tietysti niin kuin se suhteellinen vuokra, mitä siitä asunnosta saa ää, verrattuna siihen, mitä siitä asunnosta saisi, jos se vuokraisi niin kuin yhdelle perheelle vaikka tai tavallaan yhdellä vuokrasopimuksella, niin siitä saa kuitenkin ihan hyvän korvauksen siitä ekstra työstä, mitä siinä joutuu tekemään. Ja sitten tietysti toinen strategia on tämä Airbnb-vuokraus, eli mulla on jonkin verran asuntoja, joita mä vuokraan Airbnbn kautta. Aikaisemmin mä käytin osa näistä asunnoista itsekin, eli periaatteessa eli vähän sillä tavalla, että missä asunnossa milloinkin oli vapaata. Se oli ihan hirveän hauskaa toisaalta. Nyt mulla on tällä hetkellä yksi asunto, mikä on ollut jonkin aikaa pelkästään vaan mun omassa käytössä, mutta tota, mä vähän ikävöin tähän tota, vanhaan elämään, missä sai kiertää näitä asuntoja koko ajan. Niin, katsotaan. Ehkä jossain vaiheessa vielä palaan tällaiseen. Se oli hirveän hauska elämäntyyli ja se ehkä sopi mulle tosi hyvin. Mutta tota, ä, on ollut kysyntää tosi hyvin tällaisille. Vähän sanotaan yksiö, totta kai on kysyntää, mutta erityisesti asunnoille, joissa on esimerkiksi kaksi erillistä makuuhuonetta, niin on, on hyvä kysyntää ja niistä saa myös suhteessa, suhteessa asunnon hintaan, kuluihin ja työn määrään kaikista järkevimmän tuoton. Jos pureudutaan vähän tarkemmin tuohon soluasuntostrategiaan, se on tosi kiinnostava, tai sä sanoit kimppakämppästrategia. Ähm, sehän on itsellekin tuttu, olen harjoittanut sitä tuolla Englannissa, kun olen siellä sijoittanut ja, ja kokeillut siellä myöskin sijoittaa soluasuntoa asuntostrategian ja kokeilin sitä, mutta totesin, että se ei ole mun juttu, koska se työllistää niin paljon. Kyllä. Mutta tota, kerro sinä sun kokemuksia siitä, että mitkä on soluasuntostrategian niin edut, mutta toisaalta sitten ne nurjat puolet. Etu on tietysti se, että siitä saa huomattavasti paljon enemmän vuokraa siitä asunnosta ja yleensä tällaisia isoja asuntoja pystyy ostamaan myös kohtuullisen edullisesti, koska ei ole niin hirveän paljon kilpailua. Ja sitten tietysti se hajautus omalla tavallaan, että jos mulla on viisi vuokralaista siellä, niin tosi harvoin kaikki irti sanoutuu yhtä aikaa. Että jos mulle tulee niin sanotusti tyhjä kuukausi, niin se tyhjä kuukausi on yleensä vain siinä yhdessä huoneessa. Eli tavallaan ei yleensä käy sellaista tilannetta, että kaikki vuokralaiset lähtisivät yhtä aikaa, yhtä aikaa olisi koko kämppä tyhjä siellä. Eli omalla tavallaan myös hajautusta tässä mielessä. Ne on hyvät puolet ja huono puoli on sitten tietysti se, että ää, mä en voi edellyttää, että vuokralainen esimerkiksi asuisi siellä vuotta varsinkin jos mä itse hoidan sitä tavallaan kämppismanagerausta siinä, eli että vuokralaiset ei ole velvollisia etsimään sinne uusia vuokralaisia. Mun täytyy sallia vuokralaisille se, että myös lyhytaikaiset vuokrasuhteet on ok, ja mä en voi pakottaa sitoutumaan vuodeksi, varsinkin jos mä valitsen sinne itse sitten tulevan kämpiksen, vaikka toki niin lähtökohtaisesti näiden kämppisvalintojen kanssa ei ole ollut mitään ongelmia. Mutta tällainen niin ihan ajatuksen tasolla mun mielestä hyvä vuokratavan mukaista on se, että jos vuokranantaja valitsee kämppiksen, niin silloin ei voi sitouttaa vuokralaista asumaan siellä väkisin sitten. Vuokranantaja vuokranantajan valitseman kämpiksen kanssa. Totta kai vuokralaiset saa osallistua tähän kämppisvalintaan, jos he haluaa, mutta he on todenneet, että mä oon osannut sinne kivoja kämpiksiä valita. Ja tietysti se, että siinä on pakko olla tietynlaista pelisilmää, että minkälaista porukkaa tänne nyt on järkevää ottaa, että he tulee keskenään juttuun. Että ei voi niinku ihan, ihan ehkä ketä sattuu mätsätä asumaan saman katon alle, vaikka ei siellä tietenkään pakko kauheasti olla tekemisissä, mutta, mutta totta kai niinku se on pelkästään plussa, jos vuokranantaja kykenee vähän katsomaan, että ketä siellä keskenään asuu. Mutta tosiaan siis miinuksena voin mainita sitten sen, että se työllistää. Ja sitten tietysti se, että ne asunnot, varsinkin yhteiset tilat, mitä siellä on, niin kaipaa välillä ehkä säännöllistä siivousta vuokranantajan järjestämänä jopa. Ei kaikissa kohteissa, mutta välillä saattaa käydä sellaisia tilanteita, että jos on vaikka vuokralaisia vaihtunut tiheeseen ja, ja tuota, sitä on vaikea ehkä valvoa sitten sitä loppusiivousta siellä varsinkaan yleisissä tiloissa, niin, niin saattaa joskus käydä sellaisia tilanteita, että siellä täytyy itse käydä sitten jälkiä korjailemassa. Kyllä. Ja täytyy sanoa, että kyllä, ne yleiset tilatkin kuluu helpommin, kun siellä on useampia vuokralaisia kuluttamassa kyllä. niitä. Eli, eli myöskin sitten kannattaa valmistautua siihen, että se ylläpito ja huolto ja rempaaminenkin niin kustannuksina tulee olemaan vähän suurempia kuin sitten normaalissa pitkäaikaisvuokrauksessa. Kyllä, se on just näin. Haluatko saada ajankohtaista tietoa asuntosijoittamisesta suoraan sähköpostiisi? Liity Asuntopehtorin sisäpiiriin osoitteessa asuntopehtori.fi kautta uutiskirje. Kuukausittaisen uutiskirjeen tilaajana sinulla on mahdollisuus päästä osallistumaan Asuntopehtorin järjestämiin valmennuksiin ja tapahtumiin. Sisäpiiriläisenä saat myös ensimmäisten joukossa tiedon myyntiin tulevista alle markkinahintaisista sijoitusasunnoista. Liity siis Asuntopehtorin sisäpiiriin ja tilaa uutiskirje osoitteessa asuntopehtori.fi kautta uutiskirje. Kun sä valikoit soluasuntoa, ja sopivaa asuntoa siihen sun strategiaan, niin mitkä asiat on sulle tärkeitä ja mitkä on ne kriteerit, kun sä katsot sitä asuntoa? Kriteeri on se, että siinä täytyy olla jonkinlainen raideyhteys, eli juna tai metro, kävelymatkan päässä ja kävelymatka tarkoittaa maksimissaan 10 minuuttia. Ja mitä lähempänä, niin sen parempi. Sitten toinen on tietysti se, että pohjaratkaisu täytyy olla sellainen, että se toimii kimppakämppä asumiseen. Eli että jokaisella asukkaalla on vapaa pääsy sinne omaan huoneeseensa, niin että se ei ole minkä tavallaan toisen huoneen kautta kulun takana, niin kuin joskus saattaa ehkä nähdä joissakin tai monissakin pohjaratkaisuissa on sellaisia järjestelyjä, että johonkin toiseen huoneeseen kuljetaan toisen huoneen kautta. Ja sitten tietysti se. Miten mä voin vuokralaisillekin tarjota mahdollisimman edullista vuokraa, näissä on se, että myös olohuone on tässä asumiskäytössä. Yleensä tämä on myös se, minkä takia saattaa tulla niitä joissakin pohjaratkaisuissa näissä, että joku makuuhuone esimerkiksi sijaitsee olohuoneen takana. Niin tavallaan se pohjaratkaisu pitää olla muokattavissa sellaiseksi, että kaikkiin huoneisiin pääsee niistä yhteisistä tiloista. Että jos ei se valmiiksi ole sellainen, niin sitten esimerkiksi tavallaan lisäoviaukon tekemällä tai yhden väliseinän tekemällä tai jotain, niin siitä täytyy saada sellainen, että kaikilla vuokralaisilla on se oma rauha siellä tietysti voishan tehdä sillä tavalla, että olohuone tai että vuokralaisilla olisi oma olohuone siellä keskenään, mutta oman kokemuksen mukaan se olohuone on sitten vähän sellainen tota no man's land, josta kukaan ei oikein ota vastuuta ja se on vähän niin kuin ylimääräinen kustannus ja ylimääräinen siivottava, että siinä loppujen lopuksi sitten ei ihan hirveän paljon kukaan voita ja päinvastoin siinä ehkä voittaa enemmän, jos ne kaikki huoneet on asuin käytössä. Ja sitten totta kai se, että ne huoneet on järkevän kokoisia, että ei ole esimerkiksi sillä tavalla, että joku huone on tota, välillä näkee ihan hirveän pieniä makuuhuoneita tai sellaisia hassuja pitkulaisia, jotka ei ole ehkä niin kuin maailman optimaalisimpia. totta kai niin pienikin huone riittää, tot, se on sitten hinnoittelukysymys enemmän, että miten sen hinnoittelee. Mulla on paljon esimerkiksi vuokralaisia, joilla on kakkosasunto Helsingissä, että he käyvät silloin tällöin siellä olemassa yötä ja se on heille etu pelkästään, että se on pieniä ja helposti ylläpidettävä ja edullinen Kerro vähän sitä vuokralaisprofiilista. Minkälaiset ihmiset hakee soluasuntoja ja toisaalta siis onko soluasunnoille edelleenkin kysyntää? Koska silloin meidän opiskeluaikoihin reippaasti, no mitä se on, 10-15 vuotta sitten, niin silloin vielä soluasunnot oli semmoinen normaali juttu myöskin opiskeluun piireissä, mutta sitten taas trendi lähti siitä pikkuhiljaa kulkemaan siihen, että yksiöt alkoi kiinnostaa enemmän ja se oma tila ja rauha alkoi kiinnostaa enemmän. Niin mulla oli se käsitys, että se soluasuminen olisi niin kuin menneen talven lumia, mutta onko se? Se on. Mutta kimppakämppäasuminen ei ole. Okei, okay. mikä näiden kahden ero sun mielestä on? Solu on semmoinen paikka, jossa täysin random ihmiset, joilla ei välttämättä ole mitään yhteyttä, jotka eivät välttämättä edes tunne toisiaan, on lukollisten ovien takana hautautuneena sinne omaan huoneeseensa ja käydään ehkä vähän sotkemassa siellä yhteisiä tiloja eikä siivota niitä missään tapauksessa eikä moikata kämpiksiä ja eletään vähän sellaista omaa elämää ja vältellään kohtaamisia siellä. Kimppakämppä taas lähtökohtaisesti on sellainen, että siellä kuitenkin moikataan kämpiksiä, se on kaikille koti, pidetään huolta yhteisistä tiloista ja tavallaan, vaikka siinä ei olisi välttämättä niin kuin sellaista yhteisöllisyyttä sen kummempaa, mutta kuitenkin tavallaan, että se on ihmisten koti, kaikilla on siellä oma huone, kaikilla on yhteiset tilat siinä. Mun mielestä tavallaan niin kuin käsitteenä solukämppä ja kimppakämppä on täysin erilaiset. Siksi mä haluan aina puhua kimppakämpästä, koska mun mielestä se kuvaa ehkä paremmin sitä, mitä mä teen ja mitä tavallaan ne asukkaatkin toivoo siltä asunnolta. Mutta tota, se kohderyhmä, mitä mulla on, on tota, ja tässä on muuten jänne juttu, yleensä ihmiset automaattisesti ajattelee, että mun kohderyhmä on opiskelijoita. Itse asiassa minulla on todella vähän opiskelijoita ollut koskaan vuokralaisena. Päinvastoin mun kohderyhmä on nuoria aikuisia, jotka on työssä käyviä, eli joilla ei ole mahdollisuutta vuokrata opiskelija, kimppakämppää tai solua. Koska opiskelijat, tietysti opiskelijat saattaa olla hirveän hyvät mahdollisuudet, jos he haluaa asua edullisesti, niin vuokrata sitten opiskelijajärjestöjen tai tuota HASin tai muiden tällaisten asuntosäätiöiden kautta edullisia opiskelijasuntoja, Mutta nuoret aikuiset taas, jotka tulee Helsinkiin töihin esimerkiksi, no usein saattaa olla matala aloja joille tullaan ensimmäisiin työpaikkoihin tai kesätyöpaikkoihin Helsinkiin. Niin täällä on sellainen ongelma, että yksiö saattaa kustantaa helposti 700-800 euroa kuussa siihen vielä kaikki kaikki kulut päälle ja kaikki, no kaikki mahdolliset, mitä nyt yksin elävällä tulee, ja, ja tuota, asunnot saattaa olla hyvinkin pieniä. Niin si tälle kohderyhmälle huonekimppakämpästä, joka on melkein puolet halvempi kuin yksi, jo, ja jossa ainakin mun kohteissa kaikki kulut on vielä sisällytetty vuokraan, ja usein nämä kohteet saattaa olla myös kalustettu, ja ei tarvitse tuoda edes omia huonekaluja, niin tämä on hirveän paljon houkuttelevampi vaihtoehto. Ainakin todella helppo vaihtoehto. Ja Siihen olen pyrkinyt, että kyllä. se olisi mahdollisimman helppo asiakkaalle eli vuokralaiselle. Kyllä, ja varmasti myöskin sellainen työmatkalainen, jonka on viikot töissä Helsingissä tai sillä alueella, missä nyt sulla asuntoja onkaan, ja sitten muuten haluaa vaikka viikonlopuiksi palata, palata sitten jollekin kotipaikkakunnalle, niin voisi tuommoinen asumisratkaisu olla erittäin houkutteleva. Kyllä, ja tällaisia itse asiassa onkin ja on ollut, ja tälläkin hetkellä on tällaisia vuokralaisia, joilla nimenomaan on niin kakkosasunto Helsingissä, eli huonekin pakempasta. No silloin kun sä olet valinnut asunnon ja löytänyt sellaisen mieleisen, niin minkälaisia toimenpiteitä sä teet yleensä sille asunnolle, jotta sä varustelisit sen asunnon oikein, niin että se olisi mahdollisimman soveltuva siihen kimppakämppästrategiaan? Mm, no tietysti ensin katon, että se pohjaratkaisu on sellainen, se on katsottu tietysti ostovaiheessa, että se pohjaratkaisu on siihen soveltuva ja teen tarvittaessa muutokset usein esimerkiksi saattaa edellyttää vaikkapa oven asentamista olohuoneeseen, jos ja kun olohuoneesta tulee myös yksi vuokrattava huone. Ja sen lisäksi tietysti yhteiset tilat pyri kalustamaan ja varmistumaan siitä, että esimerkiksi vaikka jääkaappeja on kaksi tai no riittävästi, mutta sanotaan, että jos on vaikka neljän tai viiden hengen kimppakämppä, niin ei siinä yksi jääkaappi riitä. Niitä pitää olla vähintään se kaksi. Et ehkä niin kuin sanotaan perheelle riittäisi yksi jääkaappi, mutta kun siellä asuu sitten kuitenkin omalla tavallaan se neljä tai viisi taloutta, eli yksittäistä henkilöä ja kaikilla on ne omat ruoat, niin siellä täytyy olla sitten kaksi jääkaappia ja hankin pesukoneet kylppäriin. Ja hankin ruokapöydän ja saatan hankkia esimerkiksi äh, siivousvälineet, imurit, mopit, äh, kahvinkeittimet, vedenkeittimet, tällaiset peruskodinkoneet sinne, että ei käy sellaista tilannetta, että ne tulee jonkun asukkaan mukana ja asukas muuttaa pois ja toiset asukkaat jääkin sitten ilman imuria tai kahvinkeitintä tai mikroa tai jotain muuta. Että tavallaan pidän huolen, että sellainen perusvarustus löytyy sieltä asunnosta ja, ja tota, Usein asukkaat saattaa tuoda omat astiat, mutta jos on sellainen tilanne, että esimerkiksi monesti vaikka vaihto-opiskelijat saattaa asua näissä. No tässä on muuten yksi opiskelijaryhmä, jota mulla on jonkin verran, niin vaihto-opiskelijat, joiden on vaikea löytää Helsingistä usein asuntoa. Niin tässä on yksi iso opiskelija-asiakasryhmä, joka mulla näissä kimppäkämpissä on. Mutta tuota, tarvittaessa tuon esimerkiksi astiat ja petivaatteet ja kaikki tällaiset sitten sinne vuokralaiselle. Ihan sen mukaan, että mitä vuokralainen tarvitsee ja toivoo. Mä oon koettanut tehdä tästä mahdollisimman asiakasystävällisen konseptin. Kuulostaa erittäin hyvältä. Englannissa tähän kimppakämppäasumiseen ja vuokranantajana olemiseen kimppakämpille kuuluu aika paljon velvoitteita ja okay. erilaisia säädöksiä ja jopa lakeja, joita pitää pitää noudattaa. että esimerkiksi paloturvallisuus on yksi, mihin, mihin, pitää ihan sertifioitua ja siellä Oho. käy tarkastajat katsomassa, että, että, onko kaikki hoidettu oikein ja ä, huonekalujen pitää olla paloturvallisia eli tietynlaisia ja näin edelleen. Eli siellä on niin tiukat säännökset. Ä, paloturvallisuus ovet pitää olla jokaisessa huoneessa. Aika ja hurjaa. näin. Niin onko Suomessa mitään tämän tyyppistä? Ei ole mitään sen kummempaa. Siis erikseen. Sitten tietysti tällainen ammattimainen majoitustoiminta, jossa jonkin verran säädellään tällaisia paloturvallisuusasioita, mutta nämä kimppakämppäasiat on lähtökohtaisesti aina pitkäaikaisia vuokralaisia. Sinne mä en ota koskaan lyhytaikaisia, mutta se, että sä vuokraat kalustettuna asuntoa, niin ei ole kalustettuun asuntoon mitään sen kummempia paloturvallisuusmääräyksiä. Totta kai niin kuin palovarottimet täytyy olla on hyvä. Mulla on esimerkiksi asunnoissa Usein sellaista sammutuspreita ja sitten tietysti sammutuspeitteet on hyvä olla ja tämän tyyppiset niin kuin perusasiat. Eli perua, perusasiat on kunnossa, mutta sellaista niin kuin tiukempaa säätelyä ei Suomessa ole. ole Ainakaan tällä hetkellä. Ei. Joo. No, tämä on yksi sinun strategioista ja toinen strategia on Airbnb-majoittaminen ja ilmeisesti myös hoidat muille majoituksia ihan Airbnb-hostina. Kerro tästä kokemuksesta vähän lisää eli, eli ähm, miten päädyit Airbnb-majoittajaksi ja, ja toisaalta niin kuin, miten tämä tukee sinun taloudellisen vapauden äh, saavuttamista? No RBP-majoittajaksi päädyin, onko siitä nyt sitten seitsemän vai kahdeksan vuotta jo peräti aikaa. Tota, asuin silloin tässä ensiasunnossani, ja, joka oli mun ainoa asunto silloin. Ja tota, mun kaveri sitten vinkkasi, että eikö sun, eikö sun Katja pitäisi kokeilla tätä tota -tä, että, että tota, saisit sinne ihmisiä ihastelemaan sun sisustusta. Ja, ja tämä oli niinku se argumentti, millä hän myi sitä asiaa. Totta kai se niinku rahallinen puoli oli myös siinä motivaattorina, mutta mä aluksi mietin, että no ei, että mulla on Espoossa asunto, että kuka tulee Espooseen, että aivan paljon aika uusi ilmiö silloin vielä, että tota jotenkin ajattelen että ainoastaan Helsingin ydinkeskustassa olevat asunnot voi menestyä ja sitten mä kuitenkin kokeilin. Mä ajattelin ensin, että mä laitan vaan mun ylimääräisen makuuhuoneen sinne, mutta sitten aika nopeasti mä mietin, että no nyt on kesäaika, että mä oon aika paljon reissussa, että mä laitan kerralla koko asunnon, että kokeillaan miten käy ja heti alkoi tulla varauksia. Mä olin ihmeissäni, että, että mikä juttu tämä on, että kuka tulee Espooseen ja, ja aivan niin kuin tosi outoa, mutta sitten mä tajusin, että ei ne ollutkaan turisteja, vaan ne oli muuten vaan niin kuin ihmisiä tai ketä tahansa niin kuin matkalla olijoita, ketkä tarvitsi asuntoa ja sen asunnon ei suinkaan aina tarvinnut olla Helsingin keskustassa, ja se jotenkin niin kuin, avasi tosi paljon mun maailmaa ehkä siinä kohtaa, niin kuin, että lyhytaikaiselle vuokraukselle on kysyntää ihan joka paikassa, ja nykyäänhän Airbnb on levinnyt ihan niin kuin, kaikkien kaupunkien kaikille alueille ja niin kuin, ihan ympäri Suomen joka paikkaan, Et sinänsä, että sinänsä ihmiset on tajunnut sen, että majoitukselle on tarvetta muuallakin kuin isojen kaupunkien ydinkeskustassa. No kun sä hankit sitä Airbnb-kohdetta, niin mikä on sulle tärkeää siinä asunnon hankinnassa? No mä en ole tavallaan kauhean paljon hankkinut niin Airbnb-vuokraus edellä yhtään, no, yhden kohteen mä hankin tavallaan niin kuin ihan puhtaasti rpmp kohteeksi mutta se on myös ainut kohde, jonka mä myin, koska mä olin sitä mieltä, että tästä ei tule riittävää tuottoa. Se oli tota, yksi ja kalliossa ja mulla oli myös kolmi jo kalliossa, joka tuotti RPP:ssä sitten käytännössä melkein tupla summan oikeastaan melkein samalla työmäärällä, koska loppujen lopuksi se, että sä pistät yksiön kuntoon tai kolmioon kuntoon vieraiden välillä, niin se on aika lailla sama työmäärä, mutta siitä toisesta sai tupla tuotan, niin sitten mä olen että miksi ihmeessä tämä yksiö tässä pyörii, että, että tästä voisi hankkiutua ehkä eroon ja, ja tota, hankkia sellaisen asunnon sitten taas, millä on enemmän tuottopotentiaalia. Ja sitten yksiö kalliossa myytiin ja tilalle tuli sitten kaksi jo Vantaan Tikkurilasta, mikä oli sen hyvä ja tuottoisa päätös kyllä siinä mielessä, että tämä kaksi tikkurilasta on tuottanut paremmin kuin yksi jo Kalliossa, mikä tuntuu hassulta. Kyllä, ehkä. kyllä, tuntuu hassulta, mutta toisaalta ymmärrettävää, koska niin kuin sanottu, niin se ei välttämättä ole aina se turisti, joka sen haluaa vuokrata, vaan ihan mm. Tavallinen vaikka työmatkalainen, joka mm. haluaa päästä sitten jonnekin tikkurilla lähelle ää, niin. asioille. Niin, Ja tavallaan tikkurilla mä voin tarjota sitten esimerkiksi autopaikan, niin siellä on kaksi erillistä huonetta ja asioita, mitä ei ollut sitten tässä niin pienemmässä asunnossa, mikä oli taas niin kuin kantakaupungissa. Eli, eli ensisijaisesti suosittelisit, että, että Airbnb kohde olisi kuitenkin yksiötä, isompi, eikö vaan? No ainakin siinä hintaluokassa tai koko ehkä hintaluokassakin on vähemmän kilpailua, koska tosi paljon näkee pieniä Airbnb-asuntoja, jotka myös kilpailee samalla kaikkien hotellihuoneiden kanssa, koska hotellihuoneeseen lähtökohtaisesti mahtuu yksi tai kaksi ihmistä, on mahtuu yksi tai kaksi ihmistä, ehkä väliaikaisesti enemmänkin, mutta varsinkin jos haluaa majoittua pidemmän ajan tai haluaa itse preferoida, niin kuin mä esimerkiksi tosi paljon suosin pidempiaikaisia airbnb majottuja ja mulla on osassa kohteissa esimerkiksi kuukausi tai puolitoista kuukautta minimiaika, että mä en ota välttämättä edes lyhyitä majoituksia, niin kyllä siinä neljä, kolme, neljä ihmistä yksiössä niin alkaa kaatua seinät päälle helposti. Että varsinkin jos haluaa painottaa näitä pitkäaikaisia RPMP-varauksia, niin suosittelen, että se asunto on riittävän tilava, että siellä on sitten tilaa olla ja elää ihan normaalisti. Ja tosiaan se, että mulla on enemmän ehkä tällaista niinku perheasuntokokoluokkaa tarjolla, niin tämä houkuttelee paljon sitä asiakkaita, jotka esimerkiksi matkustaa perheen kanssa tai tulevat vaikka työkomennukselle koko perheen kanssa pidemmäksi aikaa. Niin mä oon tästä ehkä löytänyt sellaisen niin kuin itselleni hyvän asiakassegmentin. Kun sä ä, olet erpiempi majoittajana, niin siihenhän liittyy tosi paljon työtä, eli sitä siivousta, hu sit sen asunnon huolenpitoa, ylläpitoa, ä, viestintää, ma viestintää vieraiden kanssa ja niin edelleen. Niin miten sä hoidat sen? Hoidatko kaiken itse vai oletko jotain ulkoistanut? Aika pitkään itse asiassa hoidin kaiken itse, koska mä vaan tykkäsin siitä niin hirveän paljon ja mä myös jotenkin koin, että mä olin hirveän hyvä siinä. Mutta totta kai niin kuin jossain kohtaa sitten, tai mä ehkä kärsin tällaisesta niin oman erinomaisuuden harhasta, että et tietenkään kukaan muu ei tehnyt asioita samalla tavalla kuin minä, jos mä en kertonut niille, että miten ne asiat tehdään. Mutta sitten heti kun mä kerroin muille, että miten nämä asiat tehdään, totta kai ne osa tehdä ne aivan yhtä hyvin kuin minäkin, mutta ehkä se niin kuin oman kommunikaation puute ja ehkä. Niin kuin uskon puute siihen, että, että mä osaisin tavallaan Ä, briefata toiset ihmiset tekemään näitä samoja asioita, niin tota, nykyään mulla on itse asiassa jonkin kokoinen tiimi, jossa on niin useampia henkilöitä, joille mä voin sitten aina ulkoistaa näitä asioita. Ja mä oon vähän jakanut sitä sillä tavalla, että mulla on kuitenkin asuntoja ympäri pääkaupunkiseutua Espoossa, Helsingissä, Vantaalla, niin sitten tavallaan joka alueelle on yksi tai kaksi henkilöä, joita voin käyttää apuna, varsinkin siinä tavallaan, että et tota, viestintään mun on hirveän helppo hoitaa tarvittaessa itsekin, koska se on aika nopeaa, tästä mä voin tehdä mistä paikasta tahansa, mutta se, että joku käy Asuntojen asunnoilla vieraiden välissä. Mä en sanoisi, että se on pelkkää siivoustyötä, vaan se on enemmänkin ehkä sellaista, että siellä tarkistetaan paikat. Siis RPP-siivous, jos siitä nyt siivouksena nyt sinänsä edes voi puhua, on vähän sellainen niin kuin oma taiteenlajinsa siinä mielessä, että siinä pitää olla niin kuin tietynlainen silmä ja tietynlainen osaaminen siihen, että miten siellä asunnolla on asiat, mitä kaikkea siellä pitää tarkistaa. Se siivous totta kai on siinä jonkinlaisessa roolissa, mutta se on loppujen lopuksi kuitenkin ehkä niin kuin tietyllä tavalla vähän sivuroolissa, mutta sillä tavalla, niin että laitetaan asunto valmiiksi asiakasta varten, niin tähän mulla on apujoukkoja nykyään aika paljonkin. Ja koitan myös, ja vaikka ne varaukset on pitkiä, mitä nyt lähtökohtaisesti on, niin totta kai kun on iso määrä asuntoja, koska hoidan tosiaan myös useiden asiakkaiden asuntoja tällä hetkellä, niin on pakkokin olla jonkin verran sitten reserviä, joille voi ulkoistaa näitä keikkoja, koska en pysty itse repeämään useampaa paikkaa samaan aikaan. Eli sä päädyit jossain vaiheessa sitten myös aloittamaan tämä Airbnb Hosting-palvelun, eli tarjoamaan tätä palveluna muille Kyllä. asuntosijoittajille, jotka on kiinnostuneita Airbnb-majoittajana toimimisesta, mutta ei välttämättä itsellä ole kapasiteettia ja resursseja lähteä tekemään sitä hands-on, niin sinä olet siinä apuna. Joo. Eli mä tarjon tällaista käytännössä niinku avaimet käteen palvelua siihen sellaisille asunnonomistajille, jo, jotka ei halua niinku itse millään tapaa olla mukana siinä toiminnassa. Totta kai siis saa olla jonkin verran mukana, mutta jos ottaa tämän mun ARPMP-palvelun, niin silloin se tarkoittaa sitä, että ei käytännössä tarvitse tehdä mitään, jos ei halua. Eli mulla on asiakkaita, lähtökohtaisesti nämä kaikki asiakkaat, ö, tai ainakin suurin osa heistä asuu ulkomailla tai toisella paikkakunnalla, eli että heillä ei ole niinku oikein mahdollisuuttakaan olla mukana siinä, eikä ole niinku käytännön mahdollisuutta pyörittää. Sitä asuntoa, mutta he haluaa kuitenkin, että heillä on jonkinlainen asunto Helsingissä olemassa, johon voi sitten aina omien aikataulujen mukaan tulla ja palata. Ja, ja sitten se asunto kuitenkin tuottaa jotain sillä aikaa, kun se on, tyh tai muuten olisi tyhjillään, mutta sitten mä hoidan sitä asuntoa. Mutta käytännössähän tämä palvelu on enemmän tällä niin kuin tai siis asiakkaalle se on tietysti avaimet käteen palvelu, joka sisältää kaiken, mutta se mikä on erityisesti mun vastuulla siinä on se managerointi, että vaikka mä en itse tietenkään ehdi revetä joka asunnolle tota, siivoamaan ja laittamaan paikkoja, kun siellä vieraat vaihtuu, mutta mä oon se, joka pitää huolen, että sinne menee joku koska muutenhan tämä olisi asiakkaalle ehkä aika kova homma, jos ajatellaan, että asiakas ulkoistaisi esimerkiksi pelkään siivouksen. Niin asiakkaan pitäisi ensinnäkin löytää sopivat siivoojat, kouluttaa heidät. Sitten kun joku ei pääsekään, niin sitten siinä kohtaa miettiä, että no, kukas menee tilalta. Pitää olla aika paljon sitä tavallaan reserviä varastossa siinä kohtaa, että on riittävästi ihmisiä, keille soittaa. Ja sitten mitä tahansa siellä asunnolla on ollutkin. Siivoja raportoi sieltä sitten, tai henkilö, joka siellä on käymässä, raportoi, että täällä on nyt tällaista, mitä tehdään. Pitää tavallaan osata ottaa kantaa ja sanoa nopeasti joka asiaan, että tehdään näin, tuo tonne, tämä tänne, tähän voisi laittaa tällaisen ja näin. Mä oon tavallaan se, joka manakeraa sitten sitä. Ja totta kai meitä hoidankin niitä asuntoja ihan niin paljon kuin kerkeä, mutta aina ei kerkeä. Tosi hyvä, että tämmöinen palvelu on. Nimittäin mä luulen, että se on aika monelle asuntosijoittajalle se pullonkaula, että miksi ei ole lähtenyt erpiempiin toimintaan mukaan sen mm -hmm. isommin, on se, että ei välttämättä halua itse alkaa hoitamaan sitä, koska se vie niin paljon aikaa. Siinä on aika paljon säätöä, ja sanotaan, että mun ei kannattaisi hoitaa tätä säätöä yhden asunnon takia, mutta nyt, koska mulla on tavallaan yli kymmenen kohdetta, joita mä hoidan, johon siis sisältyy nämä omat kohteet, joita ei ole hirveän paljon Airbnbssä enää, mutta sitten suurin osa on näitä asiakkaiden kohteita, mutta se tavallaan, että mulla on niin paljon siinä jo Volyymia, että mä pystyn samoilla säädöillä hoitamaan kymmentä kohdetta, kun tavallaan mullahan pitäisi olla niin kuin samat jutut koko ajan pyöriä tuolla, vaikka mulla olisi yksi tai kaksi kohdetta vaan. Kyllä, kyllä. Hei vuokranantaja, oletko jo Suomen vuokranantajien jäsen? Jäsenenä vuokranantaminen on paljon palkitsevampaa, turvallisempaa ja helpompaa. Tarjoamme käyttöösi maksutonta lakineuvontaa, valmiita sopimuspohjia Ajankohtaista markkinatietoa juuri sinun asunnostasi sekä paljon muuta hyödyllistä tukea vuokranantajan arkeen. Lue lisää ja liity jäseneksi vuokranantajat.fi. Sä olet tosiaan saavuttanut taloudellisen vapauden kolmekymppisenä. Mitä se taloudellinen vapaus merkitsee sulle? No, mulle se merkitsee ennen kaikkea vapautta ja sitä, että mä voin jatkossa ja on voinut jo muutaman vuoden ajan tavallaan päättää vapaasti, että mitä, mitä mä teen ajalla, niin totta kai niin kuin tietyt asiat pitää hoitaa ja eihän sekään, niin kuin, että no ylipäätään niin kuin, taloudellinen vapaus, mitä se tarkoittaa, niin kuin, määritelmänähän se tarkoittaa sitä, että omien sijoitusten tuotoilla pystyy kattamaan kaikki oman elämän niin kiinteät menot ja tällaiset niin kuin, tuota, pakolliset ja ehkä sellaiset niin kuin, tuota, vapaaehtoisetkin menot. Eli periaatteessa sulla on tietty määrä omaa pääomaa, joka tuottaa sulle tietyn määrän euroja vuodessa ja tietyn määrän kuukaudessa, miten sen halu haluaa sitten ajatella, niin periaatteessa voit elää sillä tuotolla, ja sun ei tarvitse syödä sitä pääomaa. Ide Ideaalitapauksessa saa vielä niin kuin koko ajan jää vähän positiivista, tai tavallaan ylijäämääkin siihen sillä tavalla, että et tulee vielä niin kuin ekstra positiivista kassavirtaa, että sä saat vielä niin kuin kasvatettua sitä omaa pääomaa. Mutta tavallaan tota, mulle se tietysti merkitsee sitä, että mä pystyn... Mm, esimerkiksi kokeilemaan uusia bisneksiä ja jotain liiketoimintaideoita ilman, että mulla on ihan hirveätä niin kuin painetta siitä, että tämä on pakko tuottaa heti hirveän paljon tai että on pakko onnistua. Ja tämä on ehkä se tavallaan, mihin mä olen tähdännytkin, että mä aina toivon, että olisipa sellainen mahdollisuus, että olisi joku niin kuin passiivinen tai ainakaan, siis mikä hän ei ole ihan täysin passiivinen, että kyllähän nämä niin kuin kaikki vuokrausasiat, nämä vaatii minulta jonkin verran työtä. Itse asiassa mun tapauksessa nämä vaatii aika paljonkin työtä, mutta totta kai mä olen laskenut sille työllekin tavallaan niin sanotusti tietyn palkan, niin kyllä vielä senkin jälkeen jää sitten sellaista kohtuu, kohtuu passiivista tuloa riittävästi. Mutta tavallaan ää, mun on hirveän kiva, että on siellä niinku taustalla joku tällainen varmatulon lähde, joka koko ajan siellä raksuttaa ja sitten mä voin sen lisäksi kokeilla, että olisiko tämmöinen idea kiva, että onnistuisiko tämmöinen, esimerkiksi tuolta, ää, pari vuotta sitten perustin tuonne Turun saaristoon tällaisen tota, saaristaristeilypalvelun. ja siitä mä tiesin heti alkuun, että, että, tää tulee, että tavallaan tästä tulee olemaan isot kulut, Tämä ei välttämättä koskaan tule tuottamaan ihan hirveän paljon, mutta jos mä saan tämän plus-minus-nolla tasolle, niin tämä on, on ihan riittävä. Ja tota, kyllä ehkä se on nyt suurin piirtein plus-minus-nolla tasolla, mutta sanotaan, että sitä ekaa vuotta mä en olisi ikinä selvinnyt ilman, että, että mulla olisi ollut jotain omaa pääomaa sijoittaa siihen hommaan. Eli se on antanut sulle sellaista valinnanvapautta ja vapautta kokeilla siipiään kyllä, kyllä. Eri, eri aloilla ja eri yritys- mitä se taloudellinen vapaus oikeastaan tarkoittaa? Monet varmaan miettii, että no hei, taloudellinen vapaus, että varmaan pursuilee rahaa, pankkitili ja, ja tota, on niin kuin mahdollisuus sitten ihan, ihan niin kuin todella leveeseen elämään. Onko se näin? Mitä se niin kuin käytännössä tarkoittaa? Siis taloudelliselle vapaudellehan ei ole olemassa mitään niin kuin tiettyä määritelmää. Että käytännössähän se tarkoittaa vain sitä, että niillä sijoituksien tuotoilla sä pystyt katsomaan sun omat menot. Ja tässä ehkä isompi kysymysmerkki on sit se, että mitä ne sun omat menot on. Et joku toinen voi oikeasti tulla toimeen ihan helposti tonnilla kuussa, joku toinen tarvitsee kymppitonnin, joku toinen haluaa päästä elämässään tilanteeseen, jossa voi niin kuin ihan rajattomasti käyttää rahaa ihan mihin tahansa ja tosiaan niin kuin lompakko pursuilee ja näin. Mutta mulle tavallaan se on tarkoittanut, mulla oli tavoitteena päästä siihen pisteeseen, että mä voin elää vapaasti ilman, että mun tarvitsee miettiä, että miten mä maksan mun kiinteät menot. Ja mä lasken, että mun taloudellinen vapaus on alkanut siitä, kun tavallaan sijoituksien tuotoilla mä oon pystynyt kattamaan kaikki mun normaalin elämänkulut. kulut. Mutta totta kai siis sanotaan se, että viisi vuotta sitten, no en mä silloin mitenkään henkseleitä paukutellen ollut tai tullut mitenkään kaapista ulos, että nyt olen taloudellisesti vapaa, vaan päinvastoin mä oon ehkä linjannut sen vasta vuosia myöhemmin, että silloin se alkoi, mutta silloin mä en sanoa sitä kenellekään, koska mä pelkäsin, että jos tämä ei toimikaan, niin sitten olisi mukamassa tosi noloa, että, että nyt mä niin sanoin, että mä taloudellisesti vapaa ja vuoden päästä mä en olisikaan. Niin sen takia mä uskallisin sanoa siitä vasta vuosia myöhemmin, että näin kävi ja tämä kävi jo viisi vuotta sitten. Mutta tosiaan toihan on tosi mielenkiintoista, että jossakin vaiheessa se ikään kuin se rajapyykki, tuli vastaan ja menit siitä ohi että sä ymmärsit olevasi taloudellisesti vapaa. Miltä se tuntui? Tuntuko se niin kuin jotenkin erikoiselta? Juhlitko silloin vai mikä oli semmoinen fiilis siinä hetkessä? Se oli ehkä enemmän siellä hämmentynyt fiilis, ja mä mietin, että voiko tämä nyt olla mahdollista. Et, et, tota, mä olin ehkä vähän epäuskoinen, ja mä olin epäuskoinen ehkä just tosiaan monta vuotta, ja sen takia mä en hirveästi puhunutkaan siitä. Ja mä uskallisin alkaa puhumaan siitä vasta siinä kohtaa, kun mä olin tavallaan mennyt jo niin paljon sen rajan yli, että mä olin ihan varma, että mulla ei tule olemaan enää niin kuin paluuta tavallaan, että mun pitäisi tulla sitten, vaikka siis siinä ei olisi mitään väärää vaikka niin kävis, että tavallaan sanotaan, että saavuttaisin taloudellisen vapauden ja sitten kävisi jotain ja, ja, ei olisikaan enää. Siinä ei olisi mitään väärää, mutta jotenkin mä ehkä itse koin, että mä haluan puhua siitä vasta siinä kohtaa, kun mä olen varma, että tavallaan niin kuin, että, että sitä on ollut jo jonkin aikaa. Ja mä olin ehkä jotenkin myös niin epäluuloinen, että onko tämä onko mä laskenut taas jotain väärin tässä, että, että voiko näin tapahtua. Että, että tämä oli nyt vähän se, mitä mä silloin lukialaisena laskeskelin, että näin mä voisin tehdä ja tämä voisi toimia ja nyt se toimii, että onko tässä edelleen niin kuin jotain sillä mitä mä en ymmärrä niin kuin, että tapahtuuko kohta jotain. Ja tietysti niin kuin ehkä esimerkiksi tällaiset niin kuin koron nousut ja kustannusten nousut. Kyllähän nämä jonkin verran niin kuin sanotaan, että jos nämä olisi tapahtunut viisi vuotta sitten, niin nämä olisi varmaan keikauttanut. Mutta ehkä silloin niin kuin, takaisin siihen että olisi pitänyt miettiä, että okei, että mä menen tähän ohe ohella, nyt pitää mennä jonnekin töihin ja tavallaan niin kuin, että tulee uudestaan sellainen, niin kuin, että nyt. Tota, ja siis totta kai kyllä, mä nytkin teen kaiken maailman muita teitä muita tässä ohella, mutta tavallaan nyt mä teen sitä vapaasta tahdosta, niin silloin olisi ollut ehkä tilanne, että olisi ollut pakko mennä sitten siinä ohella töihin, eikä siinä ole siis mitään väärää missään tapauksessa, mutta, mutta tota, öö, en mä tiedä, ei se ole koskaan sillä tavalla, tämä on ollut ehkä jopa, niin kuin, mä oon ollut vähän pettynyt siihen, että miltä se on tuntunut, koska se ei ole hirveästi tuntunut mitenkään ihmeelliseltä suhteuttaen siihen, että miten iso haavetta aina mulle oli, et, et tota, jotenkin välillä tuntuu, että Mä en ehkä ite, tai on tullut sellainen ehkä vähän, että mä tarvitsisin jonkun uuden yhtä motivoivan tavoitteen, että voi uskaltaisiin iloita tavallaan tästä saavutetusta tavoitteesta. Kyllähän se näin on, että ihminen haluaa kuitenkin kokea sitä merkityksellisyyttä ja tavoitteita ja ä, tietyllä tavalla koko ajan kokea olevansa menossa jonnekin ja ä, monet meistä sijoittajista haaveilee siitä taloudellisesta vapaudesta, mutta monet myös puhuu siitä, jotka on ta saavuttanut sen, että se ei lopulta tuo sitä onnea. Että kyllä se on se matka, joka mm. niin kuin on se kaikista kivoin ja inspiroivin ja sitten kun siihen päämäärään pääsee, niin sitten pitää löytää joku toinen inspiroiva tavoite, mm. joka sitten tuo sitä merkityksellisyyttä ja draivia taas jatkaa. Tämä on aivan totta. Että harvahan sitten kuitenkaan jää laakreilleen lepäämään, että pitää olla sitä jotain tekemistä, jossa kokee, mm. että tuo jotain hyvää tähän maailmaan. Mm. Pitäisi vaan keksiä uusi joku yhtä järkevä tavoite. Totta kai sitä on ehkä saattanut koko ajan nostaa vähän sitä rajaa, että paljonko vaikka haluaa kuukausitasolla, että jää tuloja käytettäväksi, tai mitä haluaa tehdä elämässä ja näin. Mutta, mutta silti niin kuin, mä en sanoisi, että mulle nyt etupäässä on muutenkaan rahalliset tavoitteet. Mulle ylipäätään niin kuin ei tämä taloudellinen vapauskaan, tämä ei ollut mulla tavoite rahan takia, vaan sen vapauden takia. Niin, niin pitäisi keksiä jotain uutta. Kiinnostavaa. Ja varmasti se sieltä vastaan tulee ja mitä nyt näkee, että sulla on draivia vaikka kuinka, että, että sä ideoit uusia bisnesideoita, että sitä ei tiedä mihin sä seuraavaksi sitten lähdet mukaan ja sitä kautta sitten mahdollisesti löydät sellaisen uuden raivin mm. siihen tästä seuraavan tavoitteen, mitä lähteä tavoittelemaan. Mutta. Niin kuin sanottu, niin taloudellinen vapaus on hyvä tavoite, mutta sitä ei kannattaisi ajatella niin, että se on sitten se, mikä tuo jonkun niin auvuuden, onko se edes sana? Mutta Mut joo, mä tiedän, mitä sä hait, ja siis mä oon ihan täsmälleen samaa mieltä, sillain, että mä jotenkin ajattelen, että tämä olisi jotenkin tosi hienoa ja ihmeellistä, mutta tavallaan... Ei ole mitään kauhean ihmeellistä lopulta sitten tässä, vaikka niin kuin totta kai jos mä kymmenen niin vuotta sitten mulle oltaisiin sanottu, että nyt mä oon tässä kohtaa tässä pisteessä, niin mä olisin varmaan sillä lailla ollut, että tosi että vitsi, että vau, että mä oon varmaan ihan tosi tosi, tosi tosi tyytyväinen ja näin, mutta kyllä täytyy sanoa, että se matka oli tosiaan niin kuin parempaa kuin mitä sitten tavallaan oli päätepisteessä. No, miten muut ihmiset on suhtautunut tähän, kun sä oot tullut kaapista ulos tässä asuntosijoituskeneessä, alkanut puhumaan siitä ja kertonut olevasi taloudellisesti vapaa, niin totta kai se varmasti aiheuttaa monenlaisia tuntemuksia siellä ympärillä olevissa ihmisissä. Minkälaisia reaktioita sä oot saanut tähän? En mä tiedä, ei ehkä hirveän paljon niinku mitä aina tota, suoraan tultu sanomaan, enkä mä usko, että hirveän paljon niin kuin, tota, selän takanakaan puhuttaisiin. Että joskus ehkä alkuun ihmeteltiin, että mistä mä saan rahaa näihin asuntoihin ja sitten mä vaan niinku toistelin, että pankkilainaa, pankkilainaa, että ei mulla ole niin kuin, mitään sen kummempaa. Että mä oon säästänyt käsirahaa ja ehkä saan vauhditettua sitä sillä sijoittamisella, mutta ei tässä niin kuin, mitään sen kummempaa ole ollut. Mutta, tota, en tiedä, ehkä ylipäätään tähän taloudellinen vapaustermiin tosiaan saatetaan ehkä vähän liittää se sellainen niin kuin, mielikuva siitä, että rahaa on yllin kyllin. Ja tosiaan voihan se jollekin sitä myös tarkoittaa, mutta siis käytännössähän se tarkoittaa vain sitä, että sä saat riittävän määrän, että sä saat maksettua sun kiinteät kulut. Että ei se ainakaan mun kohdalla, se ei tarkoita sitä, että mulla olisi ihan järjetöntä määrää rahaa, vaan että mulla on sen, ver sen verran, että mä saan katettua kulut. Kyllä. Ja kyllä mä luulen, että mun lähipiiri sen tietää, että, että en mä tuota, rahassa ui siinä vaiheessa, kun sä saavutit taloudellisen vapauden, niin oliko se silloin, kun päätit, että nyt, nyt saa jäädä päivätyö ja keskityn täysin tähän omaan asuntosijoitusliiketoimintaan vai missä vaiheessa sä teit sen päätöksen, että sä jätät sen päivätyön taakse? Siinä kohtaa, kun mä lasken, että nyt mä saan asunnoista riittävästi positiivista kassavirtaa. Eli se on ollut vähän reilu viisi vuotta sitten. Minkälaisia tuntemuksia se sussa herätti? Tuliko yhtään sellainen pelon sekainen fiilis, että, että apua, jos mä nyt jätän tämän päivän työn, niin onko mulla enää paluuta tai jotain tämän tyyppisiä fiiliksiä, mitkä varmasti pelkoina aika monen ihmisen mieleen saattaisi tulla. No Mun oli siinä mielessä helppo tehdä päätös, että silloisessa työssä, kun mä olin aloittanut siellä, niin mun toimenkuva oli silloin tosi mielenkiintoinen, mutta sitten se muuttui reilun vuoden päästä sellaiseksi, että se ei enää ollut läheskään sitä samaa, mihin mä olin tullut. Ja se muuttui ehkä koko ajan vähän siihen suuntaan, että se ei vastannut enää mun kiinnostuksen kohteita. Niin tavallaan siitä työstä irtautuminen ei ollut mitenkään ehkä niin kuin henkisesti hirveän pelottavaa, että ehkä se oli enemmän se niin oikean ajotuksen löytäminen, että mä olin pidempään miettinyt, että jossain kohtaa, ja mä olin ehkä miettinyt sitäkin, että, että menen johonkin toiseen työhön sitten, mutta sitten tavallaan, kun sai sen viimeisimmän asunnon, jonka vielä ostin sillä tavalla, itse asiassa mä tein perjantaina lainapaperit, ja sitten maanantaina tuota, sitten tuota, päätettiin tämä työsuhde, niin tuota, ää, siinä sitten oli, oli tavallaan niin kuin helppo lähteä siitä sillä tavalla, että kun mä olin katsonut, että nyt okei, että nyt mulla on riittävästi tätä, että nyt, niin kuin, nyt mun ei tarvii enää odottaa, että nyt mä voin tavallaan tehdä sen päätöksen, koska haluan, mutta tietenkään mä en ollut ajatellut, että mä olisin niin kuin maanantaina heti ilmoittanut asiasta, mutta maanantaina sitten tarjoutui sopiva tilaisuus, ja sitten jotenkin ehkä tuli sellainen olo, että mitä mä nyt tässä odotan, että kyllä mä nyt sanon, että tämä työ ei vastaa niin kuin enää sitä, mitä mä tulin tänne tekemään, ja niin kuin, että mä, mä en viihdy tässä, ja, ja että tätä työtä voisi ehkä tehdä joku sopivampi henkilö. Eli silloin sitten periaatteessa otit ähm, niin mahdollisuudesta kiinni siinä vaiheessa ja lähdit sitten rohkeasti etenemään sille uudelle polulle. No se oli ehkä vähän sellainen, ei se ollut ihan viimeiseen asti harkittu, mutta siinä kohtaa ehkä Paras mahdollinen, tuota, jälkikäteen ajateltuna varsinkin, tuota, paras mahdollinen veto, jota aina hauska tarina sanoa, että mä olin perjantaina kirjoittanut vielä lainapaperit ja maanantaina lopputyö. <tos> <tos> tai se toki siihen loppunut, olin kauankohan siinä, tuota, olin kuitenkin vielä, mutta tavallaan siinä kohtaa se päätös tehtiin. Kyllä. No, sä oot tässä kasvattanut sun asuntosijoitusbisnestä, ja a, paljon oot ehtinyt nähdä ja kokea, a, minkä tyyppisiä haasteita sulla on tullut vastaan, tai hidastavia tekijöitä, tai kasvukipuja? No, yksi iso hidaste totta kai oli silloin, kun tota, irtisanoiduin päivätöistä, koska sen jälkeen tietenkään mä en saanut lainaa vähän aikaan pankista, mutta toki siinä kohtaa oli myös se piste, kun mä Tiesin, että tämä asuntosijoitustoiminta tulee kannattelemaan, mutta totta kai koska se ei työllistänyt minua millään tapaa niin kuin kahdeksaan tuntia päivässä, eikä nyt sillä, että minulla olisi ollut hirveää paloa se kahdeksan tuntia just tehdä töitä, mutta tavallaan totta kai kaipasin jotain tekemistä. Ja se, että mulla ei ollut kuitenkaan niitä, niin kuin siitä sen hetkisestä salkusta, no oli siitä nyt tietty määrä työtä ehkä ö, viikossa tai kuukaudessa, mutta kuitenkin se oli hyvin minimalistista, niin siinä kohtaa tuli sellainen olo, että okei, että jotain muuta täytyy tähän nyt hankkia ohelle, ja aloin miettimään, että mitä kaikkea tässä nyt voisi sitten tehdä. Ja, tuota, ja itse asiassa siinä kävi vielä, mä luin jostain tuota myöhemmin, että on, täällä on joku nimikin tälle tuota harhalle, mutta se, että tavallaan irtisanoutuu päivätyöstä tehdäkseen jotain, mistä on aina haaveillut, niin sitten sen jälkeen saattaa käydä sillä tavalla, että ihan vaan siitä vanhasta tottumuksesta ja tavallaan niinku turvallisuushakuisuudesta siihen, että pääsee takaisin siihen vanhaan, mihin oikeasti ei edes kaipaa, niin alkaakin hakea uusia työpaikkoja. Ja mä itse asiassa muutama kuukausi sen jälkeen, kun mä olin jättänyt tämän päivätyön ja ollut tavallaan muutaman kuukauden täyspäiväisen asuntosijoittajana, niin mä koin jotenkin vähän sellaista identiteettikriisiä, että miten mä selitän ihmisille, että mitä mä teen, että mä oon kokopäiväinen se herättää hirveästi lisäkysymyksiä ihmisissä. Ja mun pitää selittää vähän, kuinkin, vähän liikaakin tarvetta niin kuin sitä, että mun pitää selitellä tätä, että mä oon näin nuori nainen, että miten niin kuin, tota, että ihmiset ei usko, että mä oon täyspäiväinen asuntosijoittaja, että mitä ne ajattelee ja näin. Niin Sitten sit mä tota, päädyin hakemaan itse asiassa muutamaa työtä ja tota, päädyin tekemäänkin freelancerina sitten muutamia niin kuin sellaisia tavalla vanhan työn kaltaisia projekteja, ihan vaan niin kuin todetakseni, että mitä ihmettä, että miksi mä teen tätä, ja jälkeenpäin tosiaan mä luin jostain, että tällä ilmiöllä oli joku nimi, että ihmiset, ihmisillä on taipumus tehdä näin, ja jotenkin huvitti se, että hei, mä teen just ton saman. vau, wow, eli takaisin sinne mukavuusalueelle ikään kuin, tai siihen niin kuin to vanhaan totuttuun. Niin, Joo, nimenomaan. Kyllä. No hyvä, eli, eli tosiaan siitä puhuttiin, että minkälaisia haasteita on tullut ja se niin kuin rahoitushaaste oli yksi, yksi sen, mihin törmäsit sitten työn loputtuun, mutta onko jotain muuta tullut, minkä haluaisit nostaa esiin? Joo, sujuvasti meni taas toiseen aiheeseen tämä tota, aihe tai puhe, mutta... Tota, ää... Tietysti no, omalla tavallaan just se mindset on ollut niin kuin se haaste. Sen lisäksi siis tietysti, että rahanat meni kiinni vähäksi aikaa, piti alkaa miettimään muita vaihtoehtoja, ja otin siihen sitten tota, muita sijoittajia, ulkopuolisia sijoittajia mukaan, josta, tota, kimpassa näitä asuntoja, mutta myös ehkä vähän sellainen... Niin ei ole ehkä ollut sellaista niin kuin samanlaista driveä enää. Siihen pitäisi löytää sellainen niin kuin samanlainen innostus taas niin kuin tehdä ja mennä eteenpäin. Vaikka kyllä senkin jälkeen mä olen pyrkinyt joka vuosi vähintään yhden asunnon hankkimaan salkkuun. Joko jos ei sillä tavalla, että mä sitä kokonaan, niin vähintään niin kuin osuuden jostain tuota, asunnosta. Ja sitten nyt tietysti ihan uusimpana haasteena on tietysti tullut nämä tuota, vastikkeiden nousut, korkojen nousut. Korkojen nousu mulle henkilökohtaisesti ei ole ehkä niin paha juttu, koska Tätä salkkua on kuitenkin jonkin aikaa jo rakennettu, ja osa kohteista on nostettu aika isollakin omarahoitusosuudella, eli mulla itse asiassa... Lainotusaste salkussa on poikkeuksellisen matala tällä hetkellä ja lainaa ei euromäärällisesti ihan hirveitä summia ole, niin tota, hassua kyllä, mutta siis vastikkeiden nousu on tuntunut mulla huomattavasti paljon pahemmalta kuin tota, tämä lainankorkojen nousu, koska varsinkin just kun mun strategia on ollut ostaa isoja asuntoja ja mulla on salkussa pitkästi päälle 500 neliöä pääkaupunkiseudulla ja jos jokaisen neliön vastike nousee esimerkiksi eurolla, pahimmillaan kahdella, niin sehän tarkoittaa kuukausittain 500 tuhatta euroa lisäkuluja pelkästään niin kuin lisääntyneen vastikkeen takia. Niin tota, Tämä on tietysti ollut vähän sellainen odottamaton riski myös tässä, tai uhkakuva. Ja sitten tietysti niin kuin siihen samaan syssyyn vielä korkojen nousu. Totta kai sekin tuntuu, vaikka se ei tunnu ehkä ihan niin pahoin, mutta tota, tulee sieltäkin tota satasien lisäyksiä, ja totta kai yhtiölainoihin tulee myös korotuksia. Eli nuo on kyllä sellaisia, mitkä totta kai tulee heikentämään sitä kannattavuutta ainakin mm. nyt. Jonkin aikaa, kyllä, mutta mm -hmm. toivotaan, että palataan sitten vähän niin kuin tasaisempaan maailmaan jossain vaiheessa. No, puhuttiin jo tuossa vähän, että haeskelet nyt sitä seuraavaa intohimon kohdetta ja sellaista niin kuin seuraavaa etappia, mihin, mihin lähteä kurkottelemaan, mutta kerro vähän niin kuin laajemmin, että minkä tyyppisiä haaveita sulla on tulevaisuuden varalle? No hyvä kysymys, koska en mä oikein, totta kai mä haluan niin kasvattaa ja kehittää tätä omaa asuntosijoitustoimintaa ja kyllä mä haluan edelleen niin kasvattaa salkkua ja ehkä niin kuin, ja totta kai sen myötä me joudumme myös entistä enemmän ulkoistamaan asioita, vaikka tässä hirveästi on asioita, joita me tykkään tehdä itse. Ja se ulkoistaminen tietysti niin alussa se on ehkä raskasta, mutta sitten kun sen saa toimimaan, niin totta kai se on sitten tosi mukavaa ja helppoakin siinä mielessä, että sulla on ihmisiä, jotka pystyy auttamaan ja en tietää, jo, mitä niiden pitää tehdä, mutta tota, Totta kai se, siis on paljon asioita, mitä mä ehkä haluaisin tehdä, olisi kiva matkustella, ennen ehkä matkustelin enemmänkin, nyt ehkä jotenkin sekin on vähän kärsinyt omalla tavallaan, inflaatiot on monta paikkaa jo pitkään nähtynä ja sitten toisaalta taas, no on paljon mitä on näkemättäkin vielä ja niitä toivottavasti jossain kohtaa pääsee sit näkemäänkin, mutta sitten ehkä mä haluaisin keksiä jotain ihan uudenlaisia bisneksiä joiden ei ole pakko välttämättä edes liittyä asuntoihin. kyllä mä, niinku, mä oon, mieleltäni tällainen yrittäjähenkinen ja mua motivoi tosi paljon se, että, että mä saan niinku toteutettua ideoita, mutta sitten tietysti mä tarvitsen siihen niinku samanhenkisiä ihmisiä ympärille, jotka lähtee toteuttamaan niitä ideoita. Et ehkä tällainen niin yksin yrittäminen omalla tavallaan on mun, osalta mun nähty, että et tota seuraava mitä lähtisi tekemään, niin voisi olla sitten jonkinlaista tiimipeliä mieluummin. Kyllä. No, sitten tähän loppuun otetaan vielä vakiokysymyksiä, eli Noniin. ihan nopeita kysymyksiä, nopeita vastauksia. Mikä oli sun oma suosikki, diili ja miksi? Öö, tähänkin, tota, mulla ei ole mitään sellaista niin kuin, tavallaan tosi erikoista diiliä tai tosi sellaista, mistä mä voisin sanoa, että se olisi ollut niin kuin, ihan super hyvä diili. On ollut hyviä diilejä, keskinkertaisia diilejä, öö, heikkojakin diilejä, mutta tota, yksi sellainen hauska tarina oli semmoinen, tota, että Olin etsiskellyt uutta tällaista kimppakämppäkohdetta ja löytänytkin yhden tosi hyvän ja käynyt sitä heti ensimmäisenä päivänä katsomassa sitten, kun se oli tullut nettiin ja siinä välitteen kanssa juttelin ja totesin, että on tosi hyvä ja tein tosi pitkälle suunnitelmatkin, mutta en sitten saanut rahoitusta kuitenkaan siihen kohteeseen järjestymään ja se harmitti mua tosi paljon ja, ja tota, sain kuitenkin pienemmän rahoituksen ja ostin sitten toisenlaisen kohteen ja unohdin tämän täydellisen kimppakämpän, joka oli hyvällä paikalla ja kiva kämppä ja kaikin puolin niin aivan mahtava. Ja meni vuosi eteenpäin ja, ja tota Sit siinä kohtaa olin saanut sitten rahoituksen järjestymään ja mietin, että no mitäs tässä nyt sitten tota löytäisi ja huomasin. Ja olin toki huomannut siinä, totta kai olin seurannut vähän, että mitä on myynnissä. Mä olin katsonut, että tämä edelleen roikkuu myynnissä. Siis aivan uskomattoman kauan oli vuoden suurin piirtein myynnissä tämä kohde. Ja, ja tota, sitten menin uudestaan sinne katsomaan sama välittäjä siellä edelleen. Oli siellä tota pyyhki hikeä, että hän on nyt vuoden tätä yrittänyt kaupata. Ja mä olin sillä, että nyt, nyt, mä sain lainen järjestämään. Sori, ei silloin natsannut vuosi sitten, mutta, mutta niin kuin, nyt onnistuu, että sori, että sä oot tässä nyt joutunut vuoden venailemaan ja näyttämään sitä, sitä kämppää, kuinka monta kertaa hän oli sitä näyttänyt siinä välissä, mutta tota, sitten saatiin kaupat siitä asunnosta aikaiseksi ja, ja tota, veikkaan, että välittäjäkin olisi ollut hirveän tyytyväinen, että mulla olisi rahoitus onnistunut silloin vuotta aikaisemmin, mutta, mutta tota, niin vaan sain sen. Vuosi piti odottaa ja yhden toisen kohteen ehdin nostaa jo siinä välissä. Se oli selkeästi sulle tarkoitettu kyllä, kuitenkin. Kyllä, kyllä. lukusuositus, joka on tehnyt sinuun suurimman vaikutuksen? Mä en tiedä, tuleeko nyt breaking news, mutta mä en oikein lue mitään tähän alaan liittyvää. En oikein koskaan lukenut ja sit siinä kohtaa, kun oli tavallaan tehnyt jo itse niin pitkään, kun alkoi vähän niin kuin tutustumaan, että hei, täällä on jotain kirjallisuuttakin aiheesta ja sitten alkoi tulla, nyt on tullut paljon hyviä podcasteja. podcasteja mä oon ehkä muutamia kuunnellut, jos on ollut jotain tuttuja, niin kuin ihan vaan sillä lailla, että voi vähän syventyä, että mitä, mitä he tekee. Mutta tota, en mä lue mitään tähän aiheeseen liittyvää kirjaa. Vaan... Mitä tahansa kirjaa. Se, eli tämä voi olla hyvinkin laajasti mistä tahansa aiheesta. Mm, no ehkä ylipäätään kaikki tällaiset niin kuin, ö, oman ajattelun kehittämiseen ö, liittyvät ja tavallaan inspiroivat tarinat. Et, mitä mä oon lukenut siis viime aikoina oli toi tota, Eeva Kolun Korkeintaan vähän väsynyt kirja, missä on mun mielestä niin tosi hyviä ajatuksia, sellaisia niin kuin, ajatuksia, herättäviä ajatuksia. Ja sitten tota, ö, Mona Laakson Vaurasti kuin nainen, jossa oli hirveän inspiroivia ö, tarinoita. Kyllä. Tämän, kaikki tämän tyyppiset kiinnostaa. Missä kanavissa sut löytää, jos sun polkua haluaa seurata? Ö, Somesta löytyy Instagramista ja TikTokista nimimerkillä Katja Alaviiva Kristiina. Ja sitten tota, mä oon tehnyt uuden vuoden lupauksen itse asiassa, mä elvytän mun LinkedIn profiili, ja mä en päivittänyt oikein mitään järkevää ikiaikoihin, niin se löytyy nimellä Katja Meriläinen. Eli sinne seuraamaan siis. Kiitos Katja sulle tästä haastattelusta, oli mukava kuulla sun tarinaa, sun ajatuksia ja tosi inspiroivaa kuulla, että kolmekymppinen on saavuttanut sen taloudellisen vapauden luvun ja varmasti moni muukin tästä inspiroituu, uh, mutta toisaalta sitten niin kun, tosi hyvä muistutus siitä, että ei niin kun, pidä mm, niin kun, sokkona lähteä siitä taloudellista vapautta niin kun, tavoittelemaan ajatellen, että se tuo sellaisen onnen koko loppuelämäksi, vaan enemmänkin se on se matka, mikä sitten merkkaa. Niin ja loppujen lopuksi siihen voi suhtautua sillä tavalla, että taloudellinen vapaus on työkalu, joka mahdollistaa sulle jatkossa muiden projektien vapaamman tekemisen ja tätä niin kuin ajatusta mäkin olen koettanut nyt harjoitella vähän, että, että nyt tavallaan niin kuin nyt on se työkalu olemassa ja nyt aletaan tekemään sit muita asioita. Nyt on enemmän niin kuin vapaat, vapaus tehdä ja ehkä ne isommat siivet, millä lentää. Mm, mm. Mutta kiitos paljon, että sain olla haastateltavana. Oli tosi mukavaa. Kiitoksia. Kuuntelit juuri Rahamedian asuntosalkkukasvussa podcastia. Ota tämä podcast ja Rahamedian YouTube-kanava seurantaan, koska uusi inspiroiva jakso julkaistaan joka viikko, kymmenen viikon ajan. Instagramista löydät meidät nimimerkillä rahamedia.fi ja mun omaa polkua asuntosijoittajana voit seurata Instassa tilillä kasvussa. Kuullaan taas ensi viikolla.